Lämpimästi tervetuloa Decarbon Home-hankkeen järjestämään webinaaritilaisuuteen, jossa keskustellaan keinoista asumisen resilienssin tukemiseen. Minun nimeni on Elisa Kylkilahti, tulen Helsingin yliopistosta ja olen tämän Decarbon Home-hankkeen varajohtaja ja tutkijana tehnyt erityisesti tätä asukkaisiin ja kuntiin liittyvää tutkimusta. Mun lisäkseni täällä on mukana webinaaria järjestämässä Charlotte Harju, joka toimii erityisesti siellä chatin puolella apuna ja tukena. Charlotte tulee Luonnonvarakeskuksesta ja vastaa tästä meidän kuntatutkimukseen painottuvasta työpaketista tällä hetkellä tässä hankkeessa. Webinaari nauhoitetaan ja tulee sitten materiaaleineen jakoon myöhemmin, jos vaikka joutuu poistumaan kesken. Pääsee vielä myöhemminkin mukaan. Täällä on hiukan meidän ohjelmaa. Palataan vielä hetken päästä tarkemmin tähän, mutta toimitaan tänään niin, että aikataulun puitteissa pyritään pysymään, eli laitetaan kysymyksiä sitten chatin puolelle. Ja sieltä poimitaan sitten, jos aikataulu sallii, niin ihan tässä keskustellen vastattavaksi joitakin, tai sitten esittäjät voi vastata siellä chatissa teille. Ja pyritään jättämään tuonne tilaisuuden loppupuolelle yhteistä keskusteluaikaa myös. Mutta kaiken kaikkiaan tänään tullaan puhumaan jonkun verran asukkaista, taloyhtiöistä ja sitten siitä kuntien ja kaupunkien roolista olla sitten tukemassa näiden muiden toimijoiden mahdollisuuksia tässä ilmastonmuutokseen sopeutumisessa ja niin edelleen. Tunnistetaan erilaisia luontopohjaisia ratkaisuja ja niiden mahdollisuuksia, ja sitten toisaalta puhutaan sieltä asukkaiden ja taloyhtiöiden ehkä haasteistakin ja rajoitteista siinä, ja miten niissä sitten kunta voi olla mukana ja vastaamassa. Meillä on puheenvuoroja sekä tutkijoilta että kaupunkien edustajilta, eli tällaista vuoropuhelua tässä tilaisuudessa ylläpidetään. Mutta vielä alkuun muutama sana siitä, mikä on Decarbon Home-hanke, johon tässä on viitattu suomeksi siis kohti hiilivapaita koteja, asukaskeskeiset ratkaisut lähiöiden ja maaseudun ilmastoviisaaseen asumiseen. Kyseessä on strategisen tutkimuksen tutkimushanke, jossa tutkimuspartnereina on mukana Helsingin yliopisto, Suomen ympäristökeskus, Luonnonvarakeskus, Vaasan yliopisto ja Tallinnan teknillinen yliopisto. Hankkeen tavoitteita on olla tutkimassa ja kehittämässä erilaisia asukkaita osallistavia asumisen ratkaisuja ilmastonmuutoksen ja eriytymisen haasteisiin, eli tavallaan sekä tätä ilmastoviisasta asumista että sosiaalisen oikeudenmukaisuuden teemoja ylläpidetään. Tuotetaan tietoa asumiseen ja ilmastonmuutokseen liittyvistä arvoista, arvostuksista ja käytänteistä sekä ilmastotoimenpiteiden edellytyksistä. Ja ollaan kehittämässä tällaisia asumisen ja korjausrakentamisen sekä uudisrakentamisen työkaluja ja ratkaisuja yhdessä sitten teidän kaupunkien ja asukkaiden ja muiden sidosryhmien kanssa. Ja hankkeen toimintatapoihin kuuluu ei olla ainoastaan tutkimushanke, vaan hyvin vahvasti tällainen yhteiskehittämisen ja vuoropuhelun alusta, sanotaanko näin. Eli ei tehdä pelkästään tutkimusta, vaan ollaan tekemässä tätä vuoropuhelua sekä sinne kansalaisten erilaisten yhteisöjen suuntaan, kumppanikaupunkien ja muiden sidosryhmien ja liiketoimien ja kansainvälistenkin partnerien suuntaan. Ja sitä tämäkin tilaisuus tänään on, eli vuoropuhelua tutkimuksen ja yhteiskunnan välillä. Ja tosiaan niitä meidän erityisiä teemoja on se ilmastoviisas asuminen, sosiaalinen oikeudenmukaisuus ja erityisesti sitten siellä maaseudun ja lähiöiden kontekstissa, missä näitä haasteita ehkä enemmän on. Tässä vielä hiukan katsauksena meidän sidosryhmiä, eli laajan joukon kanssa Decarbon Home-hankkeessa toimitaan ja tätä yhteiskunnallista vuorovaikutusta sitten pyritään saamaan aikaan sillä, että hanke kokoaa yhteen tällaisen laajan joukon erilaisia toimijoita, joilla on näihin teemoihin joku
keskeinen tulokulma. Sitten tässä kohtaa tiedoksi myös, että Decarbon Home-hankkeessa on meneillään muutakin. Meillä on tulossa kesäkuun alussa ilmastoviisaan asumisen kesäpäivä, jossa on sitten enemmän tätä yritysten näkökulmaa mukana, ja sinne pääsee ilmoittautumaan vielä mukaan. Ja jos ei ole tullut vielä vastaan, niin Decarbon Home ja muut tämän saman tutkimusohjelman hankkeet on koonneet yhdessä tällaisen tietopaketin kuntapäättäjille, ja se on myös ladattavissa tuolta meidän verkkosivuilta. Charlotte varmaan jakaa sinne chatin puolelle linkkejä, niin pääsette sitten näihin tutustumaan tarkemmin. Mutta siinä oli avaussanat tällä erää, ja sitten me siirrytään meidän ohjelman pariin, ja ensimmäisenä esityksenä meillä on tutkijapuheenvuoro Anne Viljaselta luontopohjaisista ratkaisuista, ja niillä sitten kohti tätä resilienttiä kaupunkiympäristöä. Ole hyvä, Anne. Kiitos paljon. Jaan esityksen. Joo, elikkä kiitos minunkin puolestani ja tervetuloa tänne webinaariin tänään. Ja on mukava olla täällä kertomassa teille hieman näistä luontopohjaisista ratkaisuista ja kuinka niillä voisi päästä kohti tällaista resilienttiä kaupunkiympäristöä. Tämä tutkimus, jota mä tänään teille avaan hieman, niin on ihan uunituoretta, eli tämä pohjautuu tällaiseen juuri julkaistuun artikkeliin Futures-journaalissa. Täällä on nämä kanssakirjoittajat tässä slaidilla mukana. Joo, eli meillähän on kaupungeissa nyt tavallaan kahdensuuntainen haaste, strateginen haaste. Eli meillä on näitä ympäristöriskejä, ilmastonmuutos, luontokato, joita tulee hillitä, mutta yhä enenevissä määrin niin rinnalle tulee sitten tämä sopeutumisen tarve tällaiselle tietynlaiselle resilienssille näissä kaupunkiympäristöissä. Ja yhä enemmän mekin näissä kaupungeissa ollaan jouduttu kohtaamaan me asukkaat vaikkapa kaupunkitulvia, rankkasateiden aiheuttamia, viemärit ei vedä, hellepäivien määrä on yhä enemmän ja enemmän kesäisin ja hitaasti, mutta varmasti myös lajit näissä kaupunkiympäristöissä, muut kasvit muuttuvat. Toisaalta meillä on sitten hyvinkin edelläkävijä kaupunkeja olemassa, eli tietyt kaupungit on hyvinkin kunnianhimoisia näissä ilmasto- ja luontositoumuksissaan, eli tämä ilmastoneutraalius, sen tavoite on joillakin hyvin kunnianhimoinen, jopa vuonna 2030, ja sitten toisaalta 10 suurinta kaupunkia on Suomessa sitoutunut tällaiseen luontokadon pysäyttämiseen. Tämä on ihan viimeaikainen kehitys. Viime vuonna on tehty tällainen sopimus. No sitten tässä meidän artikkelissa me tutkittiin tällaista resilienttiä rakennettua kaupunkiympäristöä luontopohjaisilla ratkaisuilla, esimerkkinä viherkatot, viherseinät, sitten tällaiset biodiversiteettiä lisäävät pihat tai sitten regeneratiiviset rakennusmateriaalit, kuten puu. Ja me oltiin kiinnostuneita, että mitkä olisivat sellaisia seikkoja, jotka katalysoisivat tällaisia luontopohjaisten ratkaisujen innovaatioekosysteemejä. Toisaalta minkälaisia visioita näiden parissa voidaan tehdä ja mitkä olisivat tällaisia tulevaisuuspolkuja, joilla päästäisiin tällaisiin visioihin. Ja sitten toisaalta, miten tällainen luontopohjainen innovaatioekosysteemi niin vaikuttaa tällaiseen kaupunkiresilienssiin näissä tapauskaupungeissa. Ja me järjestettiin 2 työpajaa 2 suomalaisessa kaupungissa vuonna 2023, ja sitten oli myös 11 asiantuntijahaastattelua ja tuki tätä aineistoa, ja käytettiin tällaista backcasting-menetelmää, tulevaisuuden tutkimuksen menetelmää. Meillä oli erilaisia tulevaisuusväittämiä, mitä me analysoitiin sitten tällaisella sisällön analyysillä. Ja mitä me saatiin aikaan? Ensin me saatiin hyvinkin tällaiset positiiviset tulevaisuuspolut, missä siellä visioissa toistui tämmöinen rauhallinen,
kasvillisuutta enemmän omaava kaupunkiympäristö, missä sitten kansalaiset isoissa määrin on ottanut tämän omakseen ja ne hoivaa siellä niitä kaupunkeja ja pieniä viheralueitaan. Ja sitten katsottiin, että mitä pitäisi tehdä, jotta pääsisi tällaiseen visioon, niin siellä tulevaisuuspoluilla sitten oli nämä kaupungit ja yritykset sitten yhteistyössä, että kaupungit teki tällaisia tietynlaisia poliittisia ohjaustoimia ja sitten yritykset taas positiivisen signaalin saatuaan, niin sitten innovoi näitä ratkaisuja. Joo, ja sitten me kartoitettiin, että mitkä nyt voisi olla sitten tällaisia asioita, mitkä voisi katalysoida näitä positiivisia tällaisia tulevaisuuspolkuja. Tietyt haasteet tietenkin nykyhetkessä. Pitää olla varma siinä, että nämä nykyhetken suunnitelmat, strategiat on tarpeeksi kunnianhimoisia, että ne ohjaa tämän tyyppiseen positiiviseen tulevaisuuteen. Ja toisaalta siellä oli havaittavissa tiettyä tiedon puutetta esimerkiksi tämän kaupungin suunnittelun ja sitten toisaalta tämän käytännön toteuttajien välillä. Että siellä on ne rakennusprojektien toteuttajat ja sitten on nämä ratkaisujen ylläpitäjät, niin siinä välillä semmoinen tiedonvaihto. Sitä nähtiin, että voisi olla enemmän, että nämä ratkaisut valuisi ikään kuin käytäntöön. Ja me käytettiin tässä katalysoivien tekijöiden osalta tällaista Van-der-Reactin kehystä, ja siinä tämmöistä 7 erilaista tekijää, jotka vois katalysoida tätä. Toisaalta jossain määrin tässä aineistossa puhuttiin tällaisesta, että on se visio, ja sitten toisaalta tarvitaan se toimijuus siihen, että tehdään oikeasti toimenpiteitä, että päästään sinne visioon. Ja oli puhetta myös tällaisista poliittisista ohjauskeinoista, joita kaupungit voivat käyttää. Jo nyt jotkut edelläkävijäkaupungit on käyttänyt tällaisia viherkertoimia ja kaavoitusta tämän edistämiseen. Vähän oli myös puhetta siitä, että miten nämä kansalaiset, jotka toisaalta sitten kysyntää kenties luovat tämän tyyppiselle ratkaisulle, niin miten he kokee näitä myös riskejä, jotka jollain tavalla ilmenee nyt jo nykyhetkessä, mutta myös niitä positiivisia vaikutuksia, mitä tällaisilla luontopohjaisilla ratkaisuilla voi olla. Ja yhteistyötä tarvittiin etenkin kaupunkien yritysten tähän rajapintaan. Mutta eniten täällä ehkä näistä, että mitä voidaan tehdä, niin korostui tällainen oppiminen ja informaation jakaminen laajalti. Koulutuksen pitää jollain tavalla uudistua, että se ottaa nämä uudet ratkaisut huomioon, koska ne on erilaisia. On erilaista ylläpitää vaikka viherkattoa kuin tavallista kattoa. Tämmöinen tiedonjako, informaatio-ohjaus. Sitten toisaalta jossain määrin puhuttiin näistä resursseista, mitä tähän tulisi laittaa. Ja sitten hyvin voimakkaasti puhuttiin näistä erilaisista hyödyistä, joita näillä luontopohjaisilla ratkaisuilla on siellä kaupunkiympäristöissä. Että siellä oli hyvinkin monimuotoinen joukko hyötyjä. Aika paljon nämä liittyivät tällaisen ihmisen hyvinvointiin, kansalaisten asukkaiden hyvinvointiin. No, sitten jos ajatellaan tulevaisuutta, niin meillähän on, jos me ajatellaan vuotta 2050 ajateltavissa iso joukko erilaisia tulevaisuuksia, jotka on mahdollisia. Kaikki ei ole mahdollisia, mutta osa on mahdollisia ja osa niistä mahdollisista tulevaisuuksista ne on tällaisia toivottavia tulevaisuuksia ja osa sitten on tällaisia epätoivottavia tulevaisuuksia. Ja siellä epätoivottavien tulevaisuuksien joukossa on tietenkin kaikenlaisia riskejä, mitä nämä ympäristön muuttuminen, ilmasto muuttuu ja luonto muuttuu pikkuhiljaa, jos ei näitä tavallaan saada näitä ongelmia hillittyä. Siellä on erilaisia riskejä, mitä on tunnistettu jo näissä kaupungissa, esimerkiksi tämä kuumuus, joka linkittyy voimakkaasti kuolleisuuteen, ja sitten on tällaisia rankkasateiden aiheuttamia vahinkoja sitten näille rakennuksille. Mutta toisaalta siellä toivottavien tulevaisuuksien joukossa tässä nähtiin, että on mahdollisuuksia tämän luontopohjaisten ratkaisujen osalta. Sieltä tulee monenlaista hyötyä sinne kaupunkiympäristöä, varjostuksia ja muita. Ja resilienssi jollain tavalla tässä välissä sitten tasapainoiluna näiden kahden
riskien ja hyötyjen välillä. Ja tärkeää olisi, että ennakoiden tehdään toimenpiteitä, että jos me ajaudutaan näihin riskeihin, ja kukaanhan tulevaisuutta ei voi ennustaa, mutta että jos nämä riskit realisoituu ja kuinka lujaa, että olisiko siellä jotain, joka voisi ikään kuin pehmentää sitä iskua. Tai sitten, että miten päästäisiin joustavasti takaisin tänne mahdollisuuksien puolelle, myös liiketoimintamahdollisuuksien puolelle. Joo, ja tässä aineistossa korostui se, että tämän suunnittelun, eli siellä on se kaupungin suunnittelu, arkkitehdit, muut, niin sieltä pitäisi valua niiden tavoitteiden ja strategioiden ja hyvien asioiden ja visioiden sinne käytännön toteutukseen, niihin käytännön projektitoimien, rakennusprojektit, korjausrakentamisprojektit, ylläpitohuolto sinne. Ja toisaalta sitten taas projekteilta takaisin sinne suunnittelijoiden suuntaan, että miten ne ratkaisut toimii ja mitä voitaisiin tehdä. Tässä aineistossa puhuttiin aika vähän investoinneista, rahasta, toisaalta ei sitä niin hirveästi kysytty, mutta että tämä on ehkä semmoinen, mihin pitäisi kiinnittää jatkossa huomioon, että miten tämä investoidaan, miten tällaisia asioita rahoitetaan. Ja sitten toisaalta tässä oli hyvin tärkeänä tämä tekijä, että miten me varaudutaan tulevaisuuteen, ja täällä oli tosiaan todella hieno tällainen suora lainaus yhdeltä kaupungin edustajalta, tämmöinen kaavoituksen edustaja, että mitä meillä on varaa olla tekemättä, mikä sisältää sellaisen ajatuksen siitä, että myös sillä, että me ei tehdä mitään, niin silläkin on kustannuksia ja seurauksia siellä tulevaisuudessa, että mitä paremmin me ennakoidaan, varaudutaan, niin sitten niitä on mahdollista välttää. Minä kiitän. Täällä yhteystietoja. Tämä julkaisu löytyy netistä ja väitöskirja vastikään on väitellyt, niin sekin löytyy netistä. Kiitos paljon. Kiitos Anne. Siirrytään pidemmittä puheitta seuraavaan esitykseen, joka tulee Vantaan kaupungilta. Marja Vuorinen kertoo meille sitten täältä kuntien näkökulmasta niistä keinoista varautua sään ääri-ilmiöihin. Ole hyvä, Marja. Kiitos. Olen tosiaan Vuorisen Marja Vantaan kaupungilta ympäristösuunnittelijana, ja siellä mun tehtäväkenttä on just ilmastonmuutoksen hillintä ja sopeutuminen. Ja jaan tästä mun esityksen. Nyt varmaan näkyy. Kyllä näkyy esitystilassa. Joo. Ja mulla on tässä nyt aika paljon kalvoja, mutta hyppään niistä monia sitten vähän nopeammalla tahdilla yli, mutta ilmeisesti saatte sitten nämä aineistot tai nämä materiaalit myöhemmin, niin sit voi palata, jos jää joku kiinnostamaan tarkemmin. Mutta kuten Anne tuossa jo äsken sanoi, niin ilmastotyötä ajatellaan, että on se hillintäosio, missä siis vähennetään kasvihuonekaasujen määrää ilmakehässä erilaisin toimenpitein, ja sitten on tämä sopeutuminen, missä tunnistetaan ne just paikalliset riskit ja ennakoidaan ja vähennetään niitä ja varaudutaan niihin. Ja kuten tuossa äskenkin tuli jo, että tämä on niinku yhteistyötä, vaatii kaupunkien sisälläkin monen eri toimialan yhteistä tekemistä. Ja usein kun sopeutumisesta puhutaan, niin näytetään jonkunnäköinen tuommoinen häkkyrä, eli puhutaan siitä sää- ja ilmastoriskistä, ja että mikä siinä on joku vaaratekijä, esimerkiksi helleaalto, ja sitten pitää muistaa siihen pohtia niitä altistumista ja haavoittuvuutta, koska kaupungin osat, kaupunkilaiset on erilaisia. Meidän täytyy pohtia sitä, että miten joku riski vaikuttaa juuri johonkin ihmisryhmään tai jonkunlaisiin rakennuksiin tai puistoihin. Niin tämä on tavallaan tämmöinen monimutkainen vyyhti, missä pitää ottaa erilaisia toimijoita ja tähän ilmiöön liittyviä ennusteita huomioon. Ja se kaikki tuo sitten semmoisen meidän oman sopeutumis- ja varautumiskyvyn, ja sitten sitä kautta pitää pohtia, että millaisia toimenpiteitä ja seurauksia ja vaikutuksia, mihin meidän pitää olla valmistautuneita. Ja edelleen, miksi meidän pitää sopeutua, niin tässä on esimerkiksi Vantaan kasvihuonekaasupäästöjen kehitys ja sitten tuo tavoiteura tuonne 2030 vuoteen, eli edelleen tämä hillintäpuoli
vaatii tosi paljon töitä, eli edelleen meillä on niin kuin kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen ilmakehässä tarpeen, mutta se aiheuttaa nyt, ja sitten kun se ei ole siis täysin ehkä onnistunut ennakoidusti, niin sitten meidän pitää tosiaan näihin ääriilmiöihin ja tähän vähittäiseen lämpenemiseen sopeutua. Ja tässä sama vähän niin kuin globaalisti, eli meillä on, olette ehkä lukeneet lehdistä, että on tosiaan viime vuosi oli ensimmäinen kalenterivuosi, kun ylitettiin tämä keskilämpötila 1,5 astetta tähän esiteolliseen tasoon verrattuna. Ja tämä vähittäinen lämpeneminen aiheuttaa sitten näitä just ääriolosuhteita, voimakkaita myrskyjä ja tulvia, helleaaltoja, kuivuutta ja metsäpaloja. Ja mitä se vaikuttaa sitten PK-seudulla? Meillä tehtiin pääkaupunkiseudulla pari vuotta sitten Ilmatieteen laitos selvityksen ja sen mukaan talvet lämpenee, eli lumi- ja jääpeite vähenee, nollan ylityspäivät lisääntyy, eli liukastumisriski lisääntyy, talvisateet tulee vetenä, kuumempia helleaaltoja ja sitten vielä just tiivistyvissä kaupungeissa, niin sitten tämä lämpösaarekeilmiö voimistaa vaikutuksia ja sitten rankkasateet lisääntyy. Eli nämä on niin kuin ne muutamat pääpointit, mitä tapahtuu. Eli talvet lämpenee, helleaallot lisääntyy ja rankkasateet lisääntyy. Ja siinä raportissa on paljon hienoja kalvoja, voi käydä tätä Ilmatieteen laitoksen raporttia lukemassa, mutta ehkä nostan sieltä vain yhden tämmöisen, mikä itselle ainakin oli aika herättävää, että jos 1980-luvulla siellä on ollut semmoinen niin kuin helleaalto, helleaalto, joka esiintyy kerran 100 vuodessa, niin sitten jo tuossa nyt vuosisadan sitten puolessa välissä 2050, niin se sitten olisi jo kerran 6 vuodessa tuleva helleaalto. Ja me kuitenkin kaupunkeja rakennetaan silleen, että tavallaan jos me rakennetaan jotakin nyt, niin oletus on, että se olisi vielä tuossa vuosisadan puolessa välissä vaikka talo pystyssä ja siellä asuttaisiin, niin meidän pitäisi nyt jo huomioida tämä kerran 6 vuodessa tuleva helleaalto siinä rakentamisessa. Ja sitten just pohtia myös sen lisäksi tätä lämpösaarekeilmiötä ja sitten tätä altistumista, että missä ja haavoittuvuutta, että miten me altistetaan esimerkiksi sitten justiin iäkkäämpää väestöä näille ilmiöille. Ja tässä on muutama kuva viime vuosilta Vantaalta, että on liukasta, on kuivaa ja on tulvia tapahtunut myös meidän kaupungissa. Ja mitä sitten kaupungissa voidaan tehdä näille asioille, niin kaikki oikeastaan lähtee strategiasta, eli sille pitää olla semmoinen strateginen selkänoja ja tavallaan johdon asettama yhteinen tahtotila sille, että tälle asialle jotakin pitää tehdä, jotta se sitten myös valuu sinne suunnitteluun ja sitten lopulta käytäntöön. Eli tämä pitää olla semmoinen selkänoja. Ja meillä siellä on strategiassa tämä huomioitu, että meidän pitää tehdä myös aktiivisia sopeutumisen toimia. Ja missä me niitä sitten strategiasta yksi askel alaspäin niitä tehdään, niin on tämä resurssiviisauden tiekartta, mihin on koottu meidän ympäristö- ja ilmasto- ja luontotekeminen. Siellä on tämmöinen kaista kuin yhdyskuntarakenne ja liikkuminen, ja siellä sitten tällä hetkellä yhden tavoitteen alla kaupunki integroi ilmastonmuutoksen sopeutumistoimet suunnitteluun, rakentamiseen ja ylläpitoon. Eli siellä on erilaisia rakennuksiin liittyviä toimenpiteitä, erittäin tärkeänä viherrakenteeseen liittyviä toimenpiteitä ja hulevesien hallintaa. Ja nyt me ollaan tätä meidän RESSua, eli resurssiviisauden tiekarttaa päivittämässä, ja tosi paljon on tullut esiin se, että tätä teemaa, sopeutumisen teemaa pitää vahvistaa ja monipuolistaa. Ja sitten en tiedä, olisiko nyt yksi askel alaspäin tai samalla tasolla tai miten ajatellaan, mutta että yleiskaava on se, mikä sitten ohjaa sitä kaupungin rakentumista. Me Vantaalla on suht tuore yleiskaava ja siellä on isona osana otettu just tämä vahva viherrakenne, mikä on sopeutumisen kannalta ehkä yksi tärkeimmistä asioista, miten tiivistyvässä kaupungissa voidaan ilmastonmuutoksen vaikutuksiin sopeutua. Eli myös niin kuin yleiskaavan pitää ohjata samaan suuntaan. Ja sitten tässä on muutamia ratkaisuja,
mitä kaupungit tekee ilmastonmuutokseen sopeutumiseksi, ja tässä on paljon tekstiä, mutta me hypin niitä sitten suht nopsaa eteenpäin. Mutta niin kuin pääpiirteinä on se, että meidän on priorisoitava, meidän on pohdittava siitä, millainen vaikuttavuus meidän toimenpiteillä on, miten me jaetaan resurssit, vähäiset resurssit, miten me investoidaan, millaisia kustannuksia nämä on. Ja tämä, ehkä jos ajattelee tätä ilmastonmuutoksen dikotomiaa tai tätä työtä, että on hillintä ja sopeutuminen, niin hillintätyötä on tehty jo aika pitkään. Me suht hyvin tiedetään, millaisen toimenpiteen me saadaan kasvihuonekaasupäästöjä vähennettyä. Toki siinäkin on siis totta kai petrattavaa, mutta me ainakin tiedetään se. Mutta sitten tämä sopeutuminen on vielä sellaista, että meillä on aika paljon myös vielä niin kuin tiedon puutetta siitä, että millaisin ratkaisuin me sitä semmoista ilmastokestävää kaupunkia luodaan. Eli tässä on vielä tämä on semmoinen kehittyvä asia ja nimenomaan sellainen paikallinen, että on kaupunkien omia ratkaisuja. Ne ilmiöt on paikallisia ja ratkaisut on myös paikallisia. Yksi tärkein asia on hulevesien hallinta, ja Vantaalla on suht tuore hulevesiohjelma, ja siellä on tämmöinen visio, eli tavoitellaan kokonaisvaltaista ja luonnonmukaista hulevesien hallintaa, mikä sitten samalla tuottaa monimuotoista luontoa ja asukkaille iloa ja elämyksellisyyttä. Ja siinä hulevesien hallinnassa todella tärkeää niin kuin kaupunkiorganisaation näkökulmasta on se yhteistyö asukkaiden ja kiinteistön omistajien kanssa, että tiedetään, missä menee hallinnon tai vastuiden rajat. Tässä on semmoinen iso yhteistyön paikka. Ja sitten meidän pitää myös pohtia sitä, että mikä on se mitoitus, millaiseen riskitasoon, millaisiin kustannuksiin me millaista tulvimista me vaikka voidaan sallia ja missä päin kaupunkia. Että tämä pitää tavallaan pohtia että mitkä kustannukset ja toisaalta millaiset tulvimiset on hyväksyttäviä. Sitten yksi kohta, missä kaupunki voi määrätä, on siis rakennusjärjestys, ja siellä esimerkiksi Vantaalla nyt nämä on luonnostekstejä, on justiin hyväksyntäprosessissa uusi rakennusjärjestys, niin siellä on paljon just pykäliä just siitä, että miten se esimerkiksi pihamaat tonteilla rakennetaan. Sitten siellä on paljon asiaa hulevesistä. Tämän hulevesien hallintaohjelman ja tulvaohjelman lisäksi on myös siis rakennusjärjestyksessä hulevesistä sekä puiden säilyttämisestä ja puiden lisäämisestä. Ja sitten ja Annekin mainitsi tämän vihertehokkuuden, niin meillä on jo Vantaalla 2020 vuodesta lähtien ollut, että kaikissa kaavoissa tarkastellaan tämä vihertehokkuus, ja nyt se tulee sitten myös rakennusjärjestykseen. Eli pyritään tonteilla ylläpitämään tietty määrä vettä imevää pintaa. Sitten meillä on toimitilarakentamisessa erilaisia mahdollisuuksia siinä sekä suunnittelussa, sitten siellä rakentamisvaiheessa että huollossa ja kunnossapidossa ottaa nämä sään ääriilmiöt huomioon. Ja siellä on esimerkiksi suunnitteluohjeita, huomioidaan pienilmasto-olosuhteet ja eri kunnossapidon edellytykset eri vuoden aikoina. Ja sitten erilaisia ohjeita myös sitten ulkoalueiden suunnitteluohjeisiin, eli näissäkin yritetään sitä hulevesiä hallita, huolehtia ekologisista yhteyksistä, miten se liittyy kaupunkikuvaan ja ympäristön kerroksellisuuteen. Ja Vantaalla esimerkiksi näitä kasvikattoja kaikkiin kylmiin rakennuksiin toteutetaan. Ja totta kai niin kun se lähtökohta on se, että se olemassa olevaa pyritään säilyttämään, mutta kuten esimerkiksi tuossa kuvassa näkyy, niin se sitten harvoin on mahdollista, että kun uutta päiväkotia tai koulua ruvetaan tekemään, niin että sinne pihalle pystyttäisiin olemassa olevaa kasvillisuutta jättämään, mutta siihen pyritään. Ja sitten just tämä, että miten me saadaan ylläpidettyä se sopiva lämpöolosuhde myös niiden helleaaltojen aikana, niin siihen on erilaisia passiivisia ratkaisuja ja sitten myös jäähdytystä ja viilennystoimintoja pitää pohtia. Ja sitten millaisia muita ohjauskeinoja ja toimenpiteitä kaupungilla on, niin
kaavoituksessa, kuten jo puhuttiinkin, niin jokaisessa kaavassa pitäisi näitä pohtia, että mitkä on ne ensinnäkin ilmastovaikutukset sillä tietyllä kaava-alueella ja millaisia määräyksiä voidaan tehdä myös siihen, että sopeudutaan niihin tuleviin oloihin. Sitten kaupunki pyrkii myös viestimään näistä asioista sekä niin kuin vaikka sitten jonkun helleaallon aikana, että miten juot tarpeeksi, menen varjoon, tämän tyyppisiä, ja sitten niin kuin, että ylipäänsä mitä me teemme, niin tämä viestintä on tosi tärkeää. Mutta kuten jo sanottiin, niin tämä on tämmöistä jatkuvaa yhteistyötä. Meidän pitää kaupungin sisällä eri toimialoilla ja toimialojen sisällä tunnistaa näitä tärkeimpiä toimenpiteitä ja pohtia niitä yhdessä. Ja yksi semmoinen, mikä meillä on nyt tulossa toivottavasti tässä ihan lähikuukausina, on tämmöinen katupuuhinnasto, että huolehditaan siitä, että olemassa olevat katupuut voi hyvin, että jos niitä ei saa vahingoittaa. Ja sitten ylipäänsä tämä niin kuin luontopohjainen infrastruktuuri, sen niin kuin arvostaminen ja ymmärtäminen, se, että me tiedetään ja ymmärretään, että katupuu on osa sitä kaupunki-infraa, ja silloin niin kuin omanlaisensa elinkaari, omanlaisensa, niin kuin, miten se siellä kasvaa 10 vuosien aikana, mitä se tekee, miten se käyttäytyy se katupuu. Että se niin kuin otettaisiin semmoisena, että se on yhtä tärkeää kuin vaikka joku viemäri, niin pitää sitä siihen panostaa. Joo. Kiitos Marja. Paljon asiaa ja mahtavasti koottuna isoksi paketiksi. Tämä varmaan moni voi sitten tutustua vielä lisää, kun saadaan materiaalit jakoon. Hienoa, paljon keinoja, paljon asiaa ja tästä on hyvä jatkaa ja siirrytään Vantaan sisällä niin sanotusti asukkaiden näkökulmaan. Sara Ellen-Laitinen Helsingin yliopistosta on tutkinut asukkaiden näkökulmaa ja nyt mennään vähän ehkä enemmän sinne asunnon sisään ja sen kunnossapitoon. Ole hyvä, Sara Ellen. Kiitos. Mä en tiedä, mistä se on se tuo. Joo, mä oon siis Sara Ellen-Laitinen ja toimin väitöskirjatutkijana Helsingin yliopistossa. Ja se, mitä mä oon viime aikoina tutkinut, niin asunnon kunnossapitoa ja etenkin vantaalaisten asukkaiden näkökulmasta. Tätä tutkimusta varten on viime keväänä kerätty haastatteluaineisto. Haastateltu 28 vantaalaista asukasta. Enemmistö niistä on naisia ja keskimääräistä iäkkäämpiä, mutta on 31-77-vuotiaita. Ja ne asuu omistamassa asunnossa, vuokra-asunnossa tai sitten asumisoikeusasunnossa ja omakotitalossa, rivi- tai paritalossa tai kerrostalossa. Et monenlaisia asujia. Asunnon kunnossapito näille asukkaille oli suurimmaksi osaksi siivoamista. Et sitä tehtiin tietysti eniten, mutta sitten myös itsenäistä tai avun kanssa pientä korjailua. Ja sitten remontointi on ehkä enemmän taloyhtiötasolla olevaa, että harvemmin mitään itse kotona remontointia etenkään, jos asuttiin aso- tai sitten vuokra-asunnossa. Ja sitten myös ilmoitetaan huoltoyhtiön vuokranantajalle isännöitsijälle, jos tarvitsee jotain korjausta tehdä siellä asunnossa. Ja miksi tätä asunnon kunnossapitoa tehdään? Niin se, että se koettiin ekologisesti kestäväksi ja etenkin asukkaat ja vuokra-asukkaat puhu tästä. Ja sitten se koettiin olevan asukkaan vastuulla, että se asunto pysyy kunnossa ja se tietenkin lisää se asunnon viihtyisyyttä, toimivuutta ja asumismukavuutta. Mä olen tässä tutkimuksessa tutkinut etenkin minkälaisia esteitä tai vaikeuttajia ja hidastajia tälle kodin kunnossapidolle on. Ja mulla on tässä tämmöinen teoreettinen taustan käytäntöteoria ja mä oon analysoinut tätä aineistoa tämmöisen hoivan huolenpidon käsitteen kautta, mutta mä en nyt tässä lyhyessä esityksessä niistä sen enempää kerro. Ensimmäinen tämmöinen este, hidastaja ja vaikeuttaja oli se, että ei ole tarpeeksi osaamista tai kiinnostusta pitää sit asunnosta huolta. Tuossa on esimerkiksi muutama sitaatti.
tänne 31-vuotias nainen, joka asui omistusasunnossa, mutta aiemmin asui vuokralla, niin siellä se aiemmassa asunnossa oli tosi kuuman lattialämmitys. Ei se osannut tehdä sille mitään, niin kuin laittaa sitä pienemmälle, eikä kukaan mukaan tehnyt sille mitään, eli vaikka vuokranantaja. Mutta toisaalta tällä hetkellä, kun se asuu omistusasunnossa, niin sillä on ehkä paljon enemmän kiinnostusta tai niin kuin kiinnittää enemmän huomiota tuollaiseen ja haluaa tehdä asialle jotain tarvittaessa. Eli tässä on ehkä tämmöinen osaamisen ja kiinnostuksen puute. Ja toinen tämmöinen 64-vuotiaat naiset, joka asuu kunnon tai säätiön vuokra-asunnossa, niin kun se muutti tähän asuntoon, niin siellä oli laminalla aika mattainen laminaattilattia, mutta se sai siihen sitten kiiltoa hänen mielestään oikeaoppisella pesuaineella ja välineillä. Eli aiempi asukas ei välttämättä osannut tai kiinnostanut sitten se lattian hoito. Mutta jos ei ole osaamista tai pysty itse tehdä jotain, niin kyllä apua pyydettiin huoltoyhtiöltä ja useimmiten juuri miespuolisilta läheisiltä. Ja suurimmassa osaksi ne asukkaat kyllä koki tunnistavansa, että mitkä toimet kuuluu asukkaalle ja mitkä sitten taloyhtiölle tai vuokranantajalle. Mutta olisi tietysti jotain tilanteita, milloin se on ollut epäselvää ja silloin ehkä kysyttiin, selvitettiin asiaa, mutta monella oli myös sellainen vastuunjakotaulukko, mikä sitten auttoi tunnistamaan näitä asioita. No, mennään eteenpäin. Sitten yksi oli elämäntilanne tai fysiologinen este, kuten tässä on 64-vuotias nainen, joka sanoi, että se ei saa enää kiivetä minnekään, eli jos on jotain korkealla olevaa asiaa, mitä pitäisi hoitaa tai siivota tai korjata, niin silloin se pyytää siihen apua, kuten naapurilta on saanut apua. Ja sitten yksi oli tämmöinen esimerkiksi hoitovapaalla oleva nainen, joka oli vauvan kanssa kotona. Ja niiden taloyhtiössä oli remontti, että ainakin ikkunoita korjattiin, vaihdettiin, että jotain julkisivuremonttia. Ja se remontti venyi ihan hirveästi. Ja sitten kun oli kauheasti ääntä, meteliä, niin ei saanut sen vauvan kanssa sit nukuttua siellä päiväunia. Ja niiden remonttimiesten henkilöiden piti tulla sinne niiden asuntoon tekemään niitä jotain ikkunakorjauksia tai jotain. Ja ne ei jotenkin ikinä tullut, ja ne joutui aina mennä evakkoon joka päivä sieltä, mikä sitten vaikeutti hirveästi niiden elämää. Että oli tämmöinen niin kuin ehkä remontti tai sen tilanne vaikeutti sitten tosi paljon sitten näiden asukkaiden elämää, mikä tuo hyvin esille myös sitä, että se kodin kunnossapito on niin huolenpitoa niitä asukkaita kuin sitten sitä asuntoa talokohtaa. Sitten yksi oli tekijä, oli taloudelliset syyt, joita ehkä näkyy niin kuin omistusasunnossa asuvilla. Ja tässä on 52-vuotias nainen, joka haluaisi tehdä täyden remontin asuntoonsa, eli lattiasta kattoa ja keittiötä kylpyhuoneet remontoida, mutta ei ole tällä hetkellä ainakaan varaa siihen. Mutta koska hän ei pysty sitä remppaa tekemään, niin se ehkä vaikeuttaa hieman arkea, että lattia ei saa ikinä kauhean puhtaaksi tai sitä on vaikea siivota, koska se on niin kulunut. Sitten yksi este tai hidaste muiden ihmisten toiminta. Ja nämä on etenkin isännöitsijä, huoltoyhtiö, vuokranantaja, taloyhtiön muut asukkaat ja sitten myös aiemmat asukkaat on voinut tehdä siihen asuntoon tai semmoisia asioita, mitkä sitten vaikeuttaa nykyistä kunnossapitoa. Ja vaikkakin nämä oli suurimman osaksi ihan tyytyväisiä niihin taloyhtiönsä tai huoltoyhtiön isännöitsijä, vuokranantaja, niin sitten oli myös tyytymättömyyttä, mikä esimerkiksi näkyy niin, että korjaustoimenpiteet ei edisty halutulla tavalla tai niille ei oikein tehdä mitään. Ja sitten tämä ehkä vuokra-asunnossa tai asunnossa asuvilla näkyy, että ei saa tehdä asuntoonsa sellaisia muutoksia, mitä haluaisi. Ja sitten myös asu- ja vuokra-asukkailla se, että sinne asuntoon tehdään sellaisia korjauksia, mitä
itse ei koe, että se sinne tarvisi. Mutta toisaalta myös taloyhtiössä omistusasunnossa asuvalla voi olla periaatteessa tämmöisiä samanlaisia, että sinne kaikkiin asuntoihin tehdään jotain, mitä ei ehkä tarvitse tämän asukkaan kohdalla tai sen asunnon kohdalla välttämättä tehdä. Mikä on sitten taas se, että näkyy myös niin, että kaikki asukkaat ei halua niitä remontteja, mitä sinne taloyhtiö tarvitsisi tehdä, mikä voisi estää niiden tekemistä. Ja sitten myös mun aiemmat asukkaat on voinut remontoida jotain virheellisesti, mikä vaikeuttaa nyt siellä asunnossa kunnossapitoa jotenkin. Sitten yksi on tekijän tämmöinen talotekniset syyt, ja ehkä tässä näkyy myös nämä muiden ihmisen toiminta-isännöitsijä. On sellainen 44-vuotias nainen, joka asuu asumisoikeassa asunnossa, kerrostalossa. Ja sen asunnossa on tosi kova alipaine, mikä johtuu, että siellä on sekaisin siinä talossa uutta ja vanhaa tekniikkaa. Ja tällä hetkellä esimerkiksi tämä isännöitsijä ei enää vastaa tälle asukkaalle mitään, että sitä on kaikkein vaikea sitten tehdä sille asialle mitään. Ja tämä alipaine vaikuttaa sitten siihen asunnon lämpötilaan, että asunnossa on ihan hirveän kylmä. Ja lapset valittaa kylmää ja sairastelee paljon ja sitten siellä välillä voi haista kellarille siellä asunnossa. Ja sitten tällä hetkellä on kauhean vaikea jaksaa yhtään mitään, koska pitää pysyä lämpimänä tai kaikki energia menee siihen. Ja yksi toinen esimerkki on myös semmoisesta kaasukunnan vuokra-asunnossa eräs nainen, joka, silloin oli oikeastaan 2 asunnossa, että aiemmassa kunnan vuokra-asunnossa sillä oli hänen mielestään hometta ja se joutui hirveästi itse, kun isännöitsijä ei sitä uskonut, niin se joutui itse alkaa selvittämään ja hakemaan sinne jotain, joka tutkii asiaa. Ja nykyisessä asunnossa sillä on taas ihan hirveän kylmä. Että jotenkin siinä päätyasunnoissa on käynyt niin, että sinne ei riitä lämpöä. Ja sitä on yritetty korjailla. Ja sitten jos ei se ajattelee, että jos ei seuraavaan talveen mennessä tai jos on seuraavana edelleen kylmä, niin se niin kuin miettii, että se muuttaa sieltä pois, että se on hakenut uutta asuntoa. Sitten viimeinen on ajan puute. Eli ei ole vain aikaa. Eli tässä on sitten 56-vuotias nainen, joka pitäisi eka siivoilla ja järjestellä ja laittaa tavaroita pois, että se voisi korjata lattian, että se voisi sitten muuttaa siitä makuullinen. Ja sitten ihan yhteenvedona, siinä on vähän kertausta, mutta mihin tämä sitten, nämä esteet, hidasteet ja vaikeuttajat johtaa, niin tyytymättömyyteen. Se myös voi vaikeuttaa arkea, kun ei voi pitää kunnossa sitä asuntoa, voi mahdollisesti heikentää terveyttä ja vähentää sen asunnon viihtyvyyttä ja mukavuutta. Ja sitten myös joissain tilanteissa voi lisätä päästöjä, kuten se lattialämmitystilanne. Ja tietysti vaikuttaa omistussuhteet, kuinka paljon on mahdollisuuksia vaikuttaa siihen asunnon kuntoon. Ja se oli siinä. Kiitos paljon Sara-Ellen. Hyvä saada myös tätä asukkaan ja käytännön arjen näkökulmaa mukaan, koska sen kanssahan myös kunnat sitten on tekemissä ja myös vuokranantajat. Tessa Dean on meillä Helsingin kaupungilta kertomassa sitten taloyhtiöiden sopeutumisesta ilmastonmuutokseen ja niistä keinoista. Ole hyvä, Tessa. Yes, kiitoksia. Mä yritän juosta läpi, koska tiedostan, että aikaa on tosi vähän, mutta siis tosiaan työskentelen Helsingin energianeuvonnassa projektikoordinaattorina ja tällä hetkellä tosi vahvasti kiinni tässä meidän palvelun kehittämisessä ja kerron tosiaan nyt sitten, että mitä meillä on kehitteillä. Niin tosiaan tällä hetkellähän taloyhtiöiden energianeuvontaa tarjoaa tämmöistä puolueetonta ja maksutonta neuvontaa taloyhtiöille energia-asioissa. Eli ihan kartoitetaan niin kuin taloyhtiökohtaisesti heidän erilaisia vaihtoehtoja niin kuin energiatehokkuuden parantamisen suhteen sekä sitten muiden energiajärjestelmien suhteen, jos niillä on niin kuin vaikutusta siihen energian kulutukseen tai laskuihin. Ja kokoustetaan ihan niin kuin fyysisesti tai sitten etänä näiden taloyhtiöiden kanssa ja tarjotaan erilaisia työkaluja heidän hankkeiden tueksi ja sitten tietysti tämmöisten vertaistuellisia tapahtumia pyritään järjestämään myös. Eli kaiken näköistä tehdään, mutta nyt sitten ensi vuodesta lähtien olisi tarkoitus tuoda tämä niin kuin sopeutumisen neuvominen myös mukaan tähän meidän toimintaan, jonka takia meillä nyt sitten palvelun kehitys on tässä meneillään. Ja
sehän on selvää, että taloyhtiöt on aikamoisessa avainasemassa, kun parannetaan sitä asumisen resilienssiä, etenkin täällä pääkaupunkiseudulla, koska täällä on semmoinen 4/4 Suomen taloyhtiöistä, joten siksi tämmöistä palvelua kyllä tarvitaan. Ja talvihanke on valottanut aika hyvin tätä taloyhtiöiden tämän hetkistä tilannetta sopeutumisen suhteen, eli ei olla varauduttu riittävästi. Siellä korjausvelka erääntyy monissa rakennuksissa ja se tulisi parantaa kestämään ilmastonmuutoksen vaikutukset, mutta sitten se aiheen ymmärrys siellä taloyhtiöissä paljolti uupuu. Ja sitten toisaalta tiedetään, että tämmöinen ennakoiva toiminta on edullisempaa kuin se reaktiivinen pikojen korjaus sitten sen riskin realisoituessa. Mutta sitten toisaalta noin puolet ei kuitenkaan huomioi tätä ilmastonmuutosta mitenkään siellä johtamisen asiakirjoissa, jotka mahdollistaisivat sen ennakoivan toiminnan, eikä siitä riskeistä tai sopeutumisesta oikeastaan keskustella isännöinnin tai huollon kanssa. Eli tämmöistä niin kuin konkreettista neuvontaa ja keinoja riskien tunnistamiseen ja hillitsemiseen todellakin tarvitaan. Mutta mitä sen sopeutumisen neuvonnan sitten pitäisi olla, niin me ollaan vähän tätä jo pohdittu, ja tosiaan kun se ilmastonmuutoksen vaikutukset jo tuntuvat siellä taloyhtiöissä ja siihen kiinteistökohtaiseen riskitasoon ja niihin heidän vaihtoehtoihin vaikuttaa tosi moni seikka, niin niitä toimenpiteitä, sopeutumistoimenpiteitä tulee jatkossakin tarkastella taloyhtiökohtaisesti, kuten me tällä hetkellä tehdään. Ja ollaan myös todettu, että taloyhtiöt ei osaa pyytää sitä itse sopeutumisen neuvontaa, mutta kuitenkin tulevat tänne meidän pytinkiin sen energianeuvonnan puolesta. Eli tämä on sellainen luonteva paikka, jonne asiakkaat jo hakeutuu, joten sen takia on suht luontevaa, että me pyritään nyt alkuun tuomaan sitä sopeutumisen teemaa esiin meidän energianeuvonnan ohella. Mutta sitten ollaan myös todettu, että tämä niin ilmastonmuutos ylipäätään niin jakaa mielipiteitä taloyhtiöissä. Se voi olla sellainen niin kuin karkote, jos siitä liikaa puhutaan, joten me ollaan tavallaan päätetty, että puhutaan mieluummin tähän sään ääri-ilmiöihin varautumisesta, kun keskustellaan asiakkaiden kanssa. Ja sitten tosiaan perustellaan näitä erilaisia toimenpiteitä sieltä niin kuin kustannusten, asuinmukavuuden ja riskien hallinnan näkökulmista, jotka on niille asukkaille yleensä niitä olennaisimpia. Eli toisin sanoen me pyritään jatkossa laajentamaan tätä meidän keskustelua sieltä energia-aiheesta sinne sopeutumiseen ja nostetaan enemmän esiin näiden toimenpiteiden erilaisia hyötyjä eri näkökulmista. Oli sitten vaikka melun torjuntaa, ilmanlaatua parantavia tekijöitä tai mitä tahansa, että tuodaan niin kuin niitä eri hyötyjä eri toimenpiteille, niin saa semmoisen paremman kokonaiskuvan. Ja missä me mennään tämän palvelun kehittämisen osalta, niin tässä on nyt tämmöinen liikennevaloväritys, eli kaikki on vähän kesken. Ja oikeastaan kun meidän tiimistä kyse, niin mikään ei koskaan valmistu, koska me aina ketterästi yritetään kehittää meidän toimintaa, joten kaikki on aina vähän silleen kehityksen keskellä. Mutta tosiaankin tutkittu asiakkaiden motivaatioita, eli siihen niin kuin sopeutumisasioiden edistämiseen siellä taloyhtiössä. Meillä on tämmöinen opinnäytetyöntekijä Tuomas meidän tiimissä, joka on tätä tutkinut. Ja sitten tosiaan kaiken pohjalta pyritään materiaaleja työstämään, jotta meillä olisi sitten jotain, mitä niille asiakkaille tarjota. Eli on uusia esitteitä, artikkeleja, päivitellään meidän dioja neuvontaan. Ja sitten meillä on tällä hetkellä uusi nettisivu myös, missä on lyhyt artikkeli aiheesta ja vähän lisää resursseja asiakkaille. Sitten jatkuvasti pyritään keräämään lisää tietoa ja kouluttamaan meidän tiimiä. Meillä on tällä hetkellä tämmöinen taloyhtiön ilmastoperäisten riskien kartoituskoulutus käynnissä tuolta Ratekon puolelta. Ja sitten pyritään myös jatkossa ymmärtämään paremmin sitä, että millaisia riskirakenteita on taloyhtiöissä, mitkä voisi sitten vaatia minkäkin näköisiä toimenpiteitä ja sitten tutustua paremmin näihin erilaisiin luontoperäisiin ratkaisuihin, mitä vaikka pihamaalla voidaan sitten hyödyntää. Ja sitten tietysti tämä vuoropuhelu, eli pyritään aina tätä teemaa myös nostamaan, oli sitten viestintää, mediatyötä, meidän tapahtumia, erilaisia keskusteluja, mitä me käydään asiakkaiden tai verkostojen kautta. Ja sitten meillä on myös asioita tulossa, joskin joitain näistä aloitettu, kuten tätä työkalujen haarukointia ja pilotointia. Eli kun neuvonnan luonne muuttuu, niin se saattaa kaivata rinnalleen vähän uusia työkaluja, ja tämä paikkatiedon hyödyntäminen siinä neuvonnan kohdentamisessa, esimerkiksi niin kuin just haavoittuvuutta ja altistumista tarkastelemalla olisi meidän näkökulmasta aika tärkeää, ja sitten tietysti siinä riskien tarkastelussa myös. Mutta tarkoitus ei ole hyppiä siis konsulttien varpaille, eli yritetään löytää se meidän paikka tässä ekosysteemissä ja olla sellainen niin kuin ensimmäinen askel näille taloyhtiöille, joka sitten madaltaa tulevia askeleita, tai sitten on tämmöinen turvaverkko siellä taustalla, joka tarjoaa tietoa ja ohjaa sitten oikeille toimijoille. Eli ohjataan edelleenkin sitten
taloyhtiöitä tekemään ihan niin kuin riskikartoitus virallisesti. Sitten meillä on tekeillä tämä sopeutumisen neuvonnan toimintamalli, eli se, että miltä tämä neuvonta sitten tulee näyttämään, miten me tullaan toimimaan. Ja tämä on tosiaan versio 1 sitten ja pitäisi valmistua tuossa ensi syksynä ja siihen sitten sisältyy myös meidän nettisivujen päivitys, eli yritetään ujuttaa se sopeutuminen sinne vahvemmin, että nyt ollaan aika pitkälti vain energianeuvonta. Ja sitten pitää tietysti miettiä ne mittarit myöskin meidän toiminnalle, että tiedetään miten onnistutaan ja voidaan sitä seurata. Sitten meillä on alkamassa tämmöinen pihojen vehreyttämisen Rewild-hanke tuossa syksyllä, eli siinä tutkitaan sitä, että miten vaikka niin kuin taloyhtiön päällystettyä pihamaata voitaisiin sitten vehreyttää uudelleen, eli poistaa sitä päällystettä ja sitten sinne luontoperäisillä ratkaisuilla parantaa sitä hulevesien imeytymistä. Ja palvelun virallinen lanseeraus on sitten tuolla ensi vuoden puolella, mutta toki me jo nyt testataan jatkuvasti ja ollaan pikkuhiljaa hivutettu tätä asiaa tähän meidän neuvontaan aina sitä myöten, kun meidän tieto ja taito lisääntyy. Eli periaatteessa jo nyt mielellään vastaamme taloyhtiöiden kysymyksiin näistä aiheista ja sitä kautta sitten kehitetään tätä meidän toimintaa. Ja ehkä tässä niin kuin semmoinen kiteyttävä termi, mitä me ollaan mietitty, on, että tämä kestävän taloyhtiön konsepti, että sen sijaan, että puhutaan vain energiatehokkuudesta, niin tämä sisällyttää itsensä myöskin sen sopeutumisen ja sen, niin kuin, että kestetään sitä aikaa ja tulevaisuutta, ollaan resilienttejä. Eli meidän tavoitteena on käytännössä pystyä auttamaan taloyhtiöitä, jotta he voivat sitten olla tämmöisiä kestäviä taloyhtiöitä. Ja miltä se sitten neuvontana näyttää, niin pitkälti samalta kuin nykyäänkin näillä näkymin. Tähän voi tulla tietysti muutoksia jatkossa, mutta tällä hetkellä tuntuu, että se tulee olemaan aika sama malli kuin meillä on ennenkin ollut tässä neuvonnassa, mutta lähestyminen on sitten vaan kokonaisvaltaisempi, eli sinne tulee lisää niitä teemoja ja toimista puhutaan niin kuin, niiden monien hyötyjen kautta. Ja sitten ehkä semmoisia niin kuin yhdessä mietittäviä asioita. Eli tarvitaan tietysti erilaisia lukuja ja mittareita, jotta voidaan niin kuin vertailla ja todentaa niitä sopeutumistoimien hyötyjä, mutta myös sitten seurata sopeutumisen edistämistä ja toimien vaikuttavuutta. Eli hyödyllistä voisi esimerkiksi olla seurata tämmöisiä realisoituneiden riskien ja varaustoimenpiteiden kustannusvaikutuksia, vaikka niin kuin vakuutusyhtiöiden kanssa ja pankkien kanssa yhteistyössä, tai sitten just tätä taloyhtiöiden kuntoa, että missä se niin kuin kenttä menee. Ja sitten tietysti tätä ilmastoperäistä sosiaalista haavoittuvuutta, jotta voidaan seurata, että onko näillä sopeutumistoimenpiteillä saatu jotakin aikaiseksi sillä yhteiskunnallisella tasolla. Sitten me ollaan pohdittu paljon tätä, että miten tätä sopeutumisen termiä käytetään, koska se ei välttämättä ole semmoinen, mikä mielletään kauhean hyvin taloyhtiöissä. Ja ehkä tämä varautuminen on semmoinen tunnetumpi termi, joka on helpompi yhdistää oikeasti siihen toimintaan. Eli se on niin kuin, sä teet toimenpiteitä, jotka auttaa sinua varautumaan näihin lisääntyviin sään ääri-ilmiöihin. Ja sillä mielikuvalla on merkitystä, kun mennään sinne asiakaskenttään, koska se voi vaikuttaa siihen, että tarttuuko he toimeen vai tuleeko siellä vastarintaa. Ja sitten pitää tietysti jokaisen kaupungin ja toimijan miettiä sitä, että miten niitä eri intressejä yhdistetään keskenään. Että käydään keskustelua vaikka siitä, että mikä painaa siellä vaakakupissa eniten, kun mietitään mahdollisia toimia. Onko esimerkiksi rakennusjärjestyksessä määräyksiä, jotka luo tarpeettomia esteitä vaikka asumisterveyden kannalta olennaisille sopeutumistoimille. Eli tätä olisi tosi hyvä pohtia laajassa keskustelussa, koska tämä tulee olemaan varmasti sellainen asia, jonka kanssa me ainakin tullaan sitten jossain määrin kamppailemaan, jos niitä esteitä löytyy. Mutta se oli nyt sen pituinen hiihto. Toivottavasti saitte kiinni tästä tykityksestä. Ja jos jotain jäi mietityttää jokin asia, niin saa todellakin olla yhteydessä matalalla kynnyksellä meikäläiseen, niin pyritään vastaamaan kaikkiin kysymyksiin. Kiitos. Kiitos paljon, Tessa. Se oli tehokas paketti, paljon asiaa siinäkin ja varmaan sellaista, mihin moni voi sitten palata esityksen jälkeenkin materiaaleihin tutustuessaan. Nyt meillä on muutama minuutti vielä aikaa, mikäli on kysymyksiä esittäjille tai esittäjillä toisilleen käydä hiukan vuoropuheluakin. Chatin puolelle ei ole noussut kysymyksiä tässä tilaisuuden aikana ja ehkä vähän sitä vasten tässä käytettiin hiukan enemmän aikaa esityksiin, mutta vielä ehtii kysymyksiä esittämään. En näe puheenvuoropyyntöjä eikä chattiinkään nouse tässä hetkessä kysymyksiä, kommentteja. Ehkä itse
Miia, ole hyvä. Jäin tässä seuraamaan, että kysyykö kukaan muu mitään, niin kysäsen nyt tähän väliin ennen kuin siirrytte seuraavaan aiheeseen. Mua jäi kiinnostaa tämä pihojen vihreyttämisen Rewild-hanke. Niin haluaisin vaan tarkentaa sitä, että oliko tässä nyt tosiaan niin, että sä mainitsit mun mielestä jotenkin näin, että vettä läpäisemättömiä pintoja lähdetään poistamaan ja tilalle tuleeko siihen sitten viherpintaa vai onko se ajatus se, että enemmän vaan, että vettä läpäisevää pintaa? Vai onko se pääpaino niin kuin sillä viherpinnalla? Voitko pikkasen vielä avata sitä, että mihin suuntaan siinä ollaan menossa? Ja sitten tupla kysymys, jos saan esittää, niin voitko myös vähän kertoa sitä, että millä tavalla tämä niin kuin, etenee sit Helsingin alueella? Eli onko tässä yhdessä mukana yhteistyössä jo esimerkiksi HEKA? Joo, eli tämä on semmoinen EU-IIA-hanke, jossa Gentin kaupunki tuolta Belgiasta on tavallaan se niin kuin pääpartneri ja sitten me ollaan tämmöinen kumppanikaupunki ja se rakenne on sellainen, että tavallaan Gentissä luodaan jonkinnäköisiä ratkaisuja, joita sitten pilotoidaan näissä niin kuin kumppanikaupungeissa. Ja sen takia me ei vielä tiedetä ihan tarkkaan, mikä se ratkaisu tulee olemaan, mutta pääpaino siinä on just se, että niin kuin vettä imevän pinta-alan määrä lisääntyy. Että se saattaa olla, että siinä on sitten niin kuin jotain istutuksia tai sitten vaan, että se päällyste on sellainen, että siitä se vesi imeytyy paremmin. Että me ei vielä ihan tarkkaan tiedetä, että mikä se ratkaisu tulee olemaan ja se tavallaan muotoutuu tuossa niin kuin ensi syksyn aikana sitten. Ja meidän näkökulmasta, kun me keskitytään taloyhtiöiden energianeuvonnassa sinne taloyhtiöihin, niin sen takia me ei tällä hetkellä olla niin kuin HEKAn kanssa käyty keskustelua ja se sidosryhmien kerääminenkin alkaa oikeastaan meillä vasta niin kuin ensi syksyn puolella niin sitten tämän osalta. Joo. Mutta taloyhtiöihin on tarkoitus niin kuin tätä pilotointia sitten kohdistaa, että sitten taloyhtiöitä tullaan kyllä kontaktoimaan tämän tiimoilta Helsingin alueella. Hyvä. Hei, tosi mielenkiintoista. Voiko sä linkkaa, sä mainitsit Kent-hanke, niin voiko sä laittaa, jos sillä on joku nettisivu, niin... Eikö se ole Rewild on se hanke ja Gent on niin, se kaupunki. Aivan, sillä ei vielä kaupunki, nettisivuja, koska se on vasta niin alkuvaiheessa, että nettisivut tulee julki vasta tuossa kesäkuun puolella, mutta heti kun ne tulee, niin sitten totta kai jaetaan. No niin, huomasit, että kuinka paljon tästä kiinnostuin, kun mä olisin lähtenyt nettiinkin tutkimaan, mutta kiitos näistä lisätiedoista ja tsemppiä sen kanssa. Kiitos, ja siitä tulee varmaan kuulemaan jatkossa lisää kyllä. Ja näen aina tällaisissa tilaisuuksissa, että saa vähän ehkä ennakkotietona jotain, mikä ei vielä siellä verkossa ole sivuilla ja kirjallisessa muodossa. Ja samoin ehkä tutkimuksestakin saadaan vähän niitä ennen kuin ne on julkaisuina maailmalla niin jaettua tietoa. En näe, että enempää olisi nousemassa kysymyksiä, kommentteja tässä keskusteltavaksi, mutta jos lähden itse vetämään lyhyesti yhteen esityksiä, niin paljon puhuttiin ensinnäkin tällaisista erilaisista yhteistyön rajapinnoista ja juurikin siitä, että tarvitaan niitä toimijoita eri suunnista mukaan. Eli tavallaan kunnat yksin ei tässä kovinkaan paljon saa ratkaistua, mutta kun saadaan taloyhtiöitä mukaan tai asukkaita, vuokralaisia vuokrataloyhtiöitä sinne mukaan, kiinteistöjä ja yrityksiä tarvitaan myös tarjoamaan sitten niitä ratkaisuja esimerkiksi näistä luontopohjaisista teknologioista tai miten niitä nyt kuvataan, mutta sitä tarvitaan mukaan. Toinen ehkä semmoinen teema, jonka huomasin, että nousi useammassa esityksessä liittyi tällaiseen paikallisuuteen, eli puhuttiin paikkatiedon hyödyntämisestä ja siitä, että miten ratkaisut on paikallisia ja pitää huomioida sitä ikään kuin, alueellista erityisulottuvuutta siinä, onko jotain haavoittuvuutta tai muuta, että tavallaan ymmärretään siinä tietyssä kontekstissa. Mutta sitten me tarvitaan myös näitä kunnissa valmisteltavia päätöksiä, strategisia painopisteitä, niitä, jotka antaa sitä osviittaa, mihin suuntaan halutaan mennä. Marja puhui siitä tavalla, että miten eri dokumenttiin pitää osoittaa sinne samaan suuntaan ja ehkä myös sitä kautta tunnistaa niitä mahdollisuuksia. Mutta mä kiitän tässä kohtaa. Me ollaan tunti käytetty tämän teeman parissa ja toivon, että seuraatte Decarbon Home-hankkeen tilaisuuksia ja viestintää jatkossakin ja pysytään kuulolla ja jatketaan yhteistyötä. Kiitos kaikille. Kiitos.